Anna tietä, mies. Mitä sinä ajattelet, kun astut sillalle, vaikka näet, että minä juuri olen menossa yli ja ettei silta ole riittävän leveä kahdelle? Ja miksi minä antaisin sinulle tietä, jousimies? En ole vielä milloinkaan väistänyt ketään miestä, enkä aio tänäänkään väistää. No niin. Perädy, sanon minä. Voisi ampua tämän nuoleen sydämesi läpi. Olisipa raukkamainen teko. No, mä oon Leena ja opetan kieliä ja tätä teatteria ja sit mä oon näille IM-läisille tuuttori. No, mä perustin viime vuonna tämmöisen opiskelijateatterin ihan kun mua kiinnostaa teatteri. Mä oon aikaisemmin itsekin ollut teatteriryhmässä ja tämmöinen tarve on. Oikeastaan se idea lähti siitä, kun mä oon huomannut, että meillä on näitä kansainvälisiä opiskelijoita, jotka tarvitsisivat jonkunnäköisen kontaktin suomalaisiin. Niin se ei tule yleensä heti luonnollisesti, kun opiskelijat niin on omissa porukoissa. Et me ei saada semmoista tavallaan foorumia, missä opiskelijat vois niin luonnollisesti toimia yhdessä. Ja tämä on semmoinen hyvä tapa saada ne yhteen. Et se on oikeastaan se perusidea ollut. Ja viime vuonna meillä oli yksi näytös ja siinä oli jonkun verran opiskelijoita ulkomailta. Ja tämä on nyt vähän kehittynyt oikeastaan. Se johtuu ehkä siitäkin, että me ollaan tuuttorin kahdelle IM-läisryhmällä, niin sen kautta mä oon vähän mainostanut ja nyt näyttää olevan tosi paljon niitä. Että saadaan yhteen. Ja sitten meillä nyt on 3. kerta menossa tässä, että ala-asteikäisille oppilaille niin harjoitellaan tuommoisia satuja aina. Ja sen takia, että niitä on suhteellisen ehkä helppoja näytellä ja me saa yleisöä. Helposti. No, tässä yllättävän paljon on mediatekniikan opiskelijoita ollut mukana. Ja tietenkin, jos haluat tekniikkaa harjoitella käytännössä, niin sitähän pystyy tosi hyvin akustiikassa tekemään. Että meillä on ollut tosi paljon apua mediatekniikan opiskelijoilta, että valot ja efektit ja kaikki mitä kuuluu tähän näin, niin musiikki ja taustatekniikka on niin hoidettu. Mediatekniikan opiskelijat on hoitanut tämän ja voisin kuvitella, että se on hyvä harjoitus heille. Ja sitten myös opiskelijathan saa myös tämmöistä esiintymistaitoa näyttelemällä, vaikka se nyt on tämmöinen satumaailma aina, niin kuitenkin se on esiintymistä. Ja mä luulen, että se on hirveän hyvä harjoitus yleensä, että ei tarvitse puhua ruotsiksi jostain tuotteesta keinotekoisesti, vaan se tulee niinkö mukavassa muodossa. Että se on hirveän mukava nähdä, että ne oikein eläytyy siihen, että ne unohtaa oikeastaan sen. Tietysti jännittää aina, mutta se on niin taka-alalla se jännitys kuitenkin loppujen lopuksi. Että mä luulen, että se on hyvä tämmöinen keino oppia esiintymistä. My wish would be that every Finn who's here could get a friend, like a non-Finn friend, that you could take him or her by hand and help a little bit with the Finnish language. So that's one thing I would like to. Goodbye. No, tässä istuu Jari Herranen, ylivieskalainen mediatekniikan opiskelija. Paljasjalkainen ylivieskalainen. No, tää on ollut yksi hauskimmista kursseista, mitä täällä koulussa on ollut, että tässä on päässyt toteuttaa itseään monella tavalla ja tässä on saanut uusia kavereita ja on tässä jopa oppinut jotain uutta. Varsinkin tuolla tarkkaamon puolella nähnyt ne laitteet ja oppinut painaa muutamaa nappia ja tietää mitä se on, se homma suurin piirtein. Jokainen on niin hennon näköinen, olkoon hänen nimensä Pikku John.
No tuossa ensimmäisessä teatteriprojektissa mä olin äänimiehenä ja tässä nyt alkavassa projektissa olisi tarkoitus siirtyä valopuolelle. No ei ole elokuvan teosta hirveästi kokemusta, mutta voisi nyt kuvitella, että tässä tietysti esitykset silloin ei ole varaa harjoitella enää siinä vaiheessa. Ei ole se yksi ainut otto. Se pitää onnistua kerralla se. Esimerkiksi nyt äänet. Yleisö on paikalla. Elokuvissa se voi tietysti ottaa useasti niin monta kertaa, että se on hyvä. Tämä pitää saada kerralla sitten onnistua. Onhan sitä toki harjoiteltu, mutta sitten se pitää esityksessä onnistua. Kyllä se kummasti vaikuttaa siihen, että mitä enempi tuttuja alkaa istuun sinne sun eteen tuonne, kun sä tarkkaamasta katot, niin kummasti syke alkaa nousee, mitä enempi siellä on tuttuja. Ja tulee niitä suorituspaineita siihen, mutta ei se muutaman esityksen jälkeen se oli jo niin rutiinia, että ei se oikeastaan enää sitten vaikuttanut. Tietysti sitä jännitti, että tuleeko sitä yleisöä. Onneksi sitä oli ihan kiitettävästi paikalla. Nyt oli hauska nähdä, että oli uusia näyttelijöitä. Porukkaa oli nyt varmaan tuplaten mitä eka kurssilla ja en mä tiedä. Uusia haasteita. Sormet syyhyä, että pääsee nyt värkkään noiden valojen kanssa ja näkee mitä se on se valojen kanssa. Pelleileminen. Hän Robinin ja kahtasi keveen, eikä saa vettä, mutta myös tulee rantaan vastaan. No, mun nimi on Sami Isokääntäjä. Ihan Ylivieska toisen vuoden mediatekniikan opiskelijoita. No pieniä rooleja on ollut, mutta ne on sitten pääasiassa ollut vaan tommoista henkivartijana näyttelemistä ja mallina olemista, että ei ole mitään tarvinnut sanoa ja pientä lavasteiden vaihtoa vaan, että ei mitään isompaa. Siinä se on ollut oikeastaan. Mutta nyt tuli sitten tämä isompi rooli. Minä olen Robin Hood. Robin Hoodko? Tämäpä onnenpäivä. Häntähän minä juuri etsin ja olin matkalla Sherwoodin metsään liittyäkseen hänen joukkoonsa. Jos vain pääsen siihen. Pääset sinä totta tosiaan. Mikä on nimesi? No, tässä projektissa mä näyttelen nyt Robin Hoodia sitten, että se olisi se pääosarooli nyt sitten. Hyvältähän tuo on tuntunut nyt koko ajan, että mukavaa hommaa ja mukavia ihmisiä. Kyllähän tässä teatterissa ilomieli on mukana ollut. Ei mitään ongelmia. Nyt tuossa teatterihommassa ajattelin, että katsotaan nyt tämä ensin läpi ja mietitään sitten sen jälkeen, että mitä on. Kyllähän noissa koulun teatteriprojekteissa on ollut ihan mukava olla mukana, että niissä nyt ainakin voisi näytellä, jos ei nyt sitten pitemmälle katoa. Että. No ainakin näyttelijät on tykännyt. Nyt mä oon saanut oikeastaan vain hyvää palautetta, että on ollut hauska ja semmoinen mukava tunnelma on syntynyt, varsinkin lopussa on ollut semmoinen hyvin tiivis tämmöinen kaveripiiri. Ja on ollut kiva. Mä oon oikeastaan pahaa mitään tämmöistä negatiivista kuullut kertaakaan. Tietysti joskus sanottiin, että harjoitusajat ei käy hyvin, että niitä on joutunut muokkaamaan sitten vähän, mutta sisällöllisesti mä oon ollut aika tyytyväisiä kuitenkin. Kyllä me varmaan jatketaan ikuisesti. Niin kauan kuin mä oon tuossa koulussa, niin tämä tulee jatkumaan. Tämä on niin kiva, että jos on kysyntää, niin kauan mä jatkan myös tätä. Joo, eikö näin? Nyt, stop.